Pohjolassa Lempäälässä ja Lempäälän jälkeen Tampereelle tullaan 20.52. Ja Jyväskylän aikataulun mukainen tuloaika 22.28. 4-2-kerrosvuorolla ollaan liikkeellä. Vaalo myyntinumero on 4. On ensimmäisenä kulkusuuntaan nähden. Ja nelosvaalu yläkerrasta löytyy lasten leikkitila, konduktorityöpiste. Ja alakerrasta ilma WC. Sitten on vaunu 3, mikä on ravintolavaunu. Sieltä voi halutessa ostaa syömistä ja juomista. Vaunusta 2 yläkerrasta löytyy ekstralipun kanssa matkustaville osasto. Ja kulkusuuntaan näiden viimeisenä vaunu 1. Ja sieltä alakerrasta löytyy muun muassa lemmikkien kanssa matkustaville paikat. Toivotan kaikille koko junahenkilökunnan puolesta mukavaa matkaa.